täältä olisi terve. Ja tänään oltaisiin aloittamassa Safe Game tätä. Ja oltaisiin myös rehua tekasimaan lampaille. Eli meillä olisi tuossa lammastila tänne. Joo. Tässä kaikki toi pitää ottaa sinne, vaikka sinne lammastilalle. Sillä voi siivoilla ja näin poispäin, mutta joo. Sitten ensi jaksoa pitää sanoa, niin mä kuvaan varmasti suoraan tähän putkeen sitten seuraavaksi. Että saattaa olla, että kaksi farmia tulee nyt peräkkäin. En muista pitää katsoa, mitkä niiden jaksojen numerot on, kun minä en ihan muista, kun tästä on hetkeä, kun on tässä farmia. Joo, mutta aloitetaan ihan ensin vaikka sillä, että tuosta rahaa, otetaan miljoona, mennään kauppaan. Mutta mä haluun tai Jontere. Nää nyt toistaiseksi, että otetaan siihen etunostolaitteilla. Sitten kakkosraktoriksi nyt toistaiseksi. Otetaan toi. Mennään ostaan niittokone. Tietysti tämä, koska meillä ei just muita. Sitten ei, se myydä mitään pöyhiä. Tarvitaan paalaa ja siihen mä tuun käyttää tätä glassin. Sitten karhin toi. Tätä. Työntekijän tähän tekemään tätä peltoa. Tähän pieni matka itse tätä. No niin, se on tästä tekemään. Näillä kalustolla me pitäisi tehdä sitten rehua. Otetaan toi automaattinen sammutus pois päältä. Automaattisestikin nyt lähtee sinne. On se ihan näppäimistöllä. Joo. Tämmöstä tänään. Se on ehkä pätkästä jotain osia tässä, jos ei oikein mitään mielenkiintoista. Katsotaan, oli mäkin tossa, kun mä niitä otan ruohon, niin jotenkin tullaan varmaan vähän sen kuvaamaan aina. Ja oikeastaan tälleen vähän jokaisessa saattaa tulla ottamaan vähän sen kaikennäköistä. Ja tässä aloitetaan sitten Let's Play-sarja, eli tätä pelataan niin kuin nyt ainakin toistaiseksi. Tää on yksi mappi. Ja tän mapin tilalle tulee toinen mappi. Tuosta itse päättää sen mapin ja kommenteissa, mikä se on. Onko uittula maaseutu moottoritien varrella vai toi... Mikä toi on toi? Sano nyt. Ainakin kaksi, mutta maaseutu motoritien varrella ja toi toi maaseutu motoritien varrella, se olisi yksi ehokas Suomen mappi ja uittola. Mun mielestä uittola, niin se on lähempänä tätä, missä mä asun, niin se on lähempänä sitä. Uittolaakin sitäkin voisi pelailla, koska se on aika lailla saman.
tai sitten plus joko mä teen oman mapin. Siinä on vaihtoehdot. Saatte päättää ne vaihtoehdot. Mä oon nyt tästä niin samana luen täältä mukaan kuin... Joo. Tavallaan asia sit kun mä oon hakemassa paalkarhia. No niin, nyt ollaan saatu siellä niitettyä vielä. Itse mä kuvaan tähän 3 jaksoa. Yhdessä jaksossa mä varmaan... tässä jaksossa vien tähän noita rehuja. Vien sen tilaa, jos keretään se kone ja näin. Lähdetään tosiaan vaan tähän talliin, koska... Teikö sitä aikaa? Joo. On pidennetty version näistä tästä kroneista. Mä pystyn tosiaan näin säätää, niin... Se tulis... Joo. Joo. Joo, tässä kerhotellaan. Palataan asiaa sitten, kun ollaan saatu kerhotettu ja on palan. Mä palaan varmaan off kamerana. No niin, nyt tässä takaisin kaikille pariin. Tätä mä farmin pariin ja tässä on parit paalit. No kaupalla lastaa ja tonne minne se on. Tonne noin menossa tonne helmastilalle, niin se pitäisi viedä sinne. Tässä tai niin, tässä jakso sitten. Ensi jakso mä varmaan vien villaus, mutta on nopeusmodi. Voi sitä käyttämään, että mun saadaan toi nopeasti toi tehtyä. Sillä on pari minuuttia aikaa, jos mun saataisikin se. Tää on muutama minuutti tässä vielä aikaa, jos saataisiin. Se taitaa olla 5 minuuttia. Saatais nää vietyy.
sinne ajettu se kone sinne ja ensi jakson alkuvuodessa Finnille vettä sinne. Joo. Joo. Odotas nyt, kun mä... Tämmönen. No, paalipihti. No kun on tullut vielä kertoa, kun me joudutaan tekemässä näin. Ja ostetaan sitten ne toi paalipihdit. Itse asiassa ei näitä osta, koska nää on helpompi käyttää noilla paaleilla. Ne kannattaa tähän lavalle tai kärryn päälle. Villas taas saa tosi paljon rahaa. Maidosta kai saa niin paljon rahaa kuin villasta. Mitä nyt hiljaista kautta nyt? Pääsikö sen? Tuosta taas vähän lampaita. Tää on vähintään se 100 ainakin. Mennään tekemään näin. Tässä ei tavataan olla en... Tavattaisi ensi videon parissa. Moi moi moi.